Eli ei ole mitään muutakaan tekemistä tällä hetkellä, niin päätin tehdä taas jostain mun vanhasta Little Pet Shopista lyhyen esittelyvideon. Ja pitkän pähkäiltyäni niin päätin tehdä siitä, missä tämä asuu. Eiku siis, mikä tässä asuu ennemminkin. Ja kuten näkyy, tää on tämmönen kivihommeli. Siinä on aaltoja. Tässä on vähän pölyynä. Ja tässä on tämmönen nööli, mikä se menee semmoisen isompaan settiin. Nämä kaikki myytiin erikseen, sitten pystyisi liittää semmoisen. Ja mulla on ne kaikki, ja mä teen joskus tulevaisuudessa niistä muistakin videon ja sitten siitä isosta. Ja toistaiseksi mä oon tehnyt yhdessä tämmöisestä aikaisemmin, se oli se delfiini. Ja nyt on vuorossa tämä, eli tässä on tää alusta. Ja sit siinä tuli mukaan tämmönen ruokakuppi. Siinä on Danten karvojakin siellä seikkailee. Eli tämmönen kuppi. Ja sit siinä on mukana tuli tämmönen rapu. Tämmönen hyvin iloisen näköinen otus. Se ei tee mitään erikoista, se vaan on. Ja sit se itse pääasukki, niin se on tässä. Ja kuten näkyy, se on mursu. Ja nää viikset on karvaset. Mutta anyway, niin sen nimi on Winston. Ja sillä on tämmönen pyörä täällä pohjassa. Ja kun sitä se nyt ei näkyä sängyllä toimi. Toimisiko se täällä alustalla? Ei se toimi tälläkään, kun tää on niin liukas. Mut periaatteessa niin, kun pyörää, kun se menee eteenpäin, niin se nyt on vähän jumis vuosien jälkeen, mut eli kun sitä pistäis lattia pitkin, niin se liikuttaa päätänsä. Mut se on tosiaan se var vanha, niin se ei aina mennä toimi kunnolla. Ja sitten tää sänky, niin se oli liian pehmeä sille. Ja tää kansi, niin se taas oli liian liukas. Mut eli tässä on tämä pieni toi mursu voi mennä tohon ja tuonne voi pistää ton ravun tai sitten ruokakulhon. Ja sit se rapu voi mennä vaikka tohon ratsasta aallolla. Eli tämmönen pieni setti tämä. Ja tosiaan tää kuuluu semmosen sarjaan, mihin kuuluis 3 muutakin tämmöstä pientä settiä, sit semmonen iso ja ne pystyis yhdistää semmoseksi. Ja mulla on tosiaan ne kaikki, niin teen joskus lopuistakin videon. Mut en nyt tänään, enkä varmaan muutamaan päivään, viikkoa, kuukauteen. Täytyy nyt katsoa. Mutta tässä oli tämä mursusetti.